Peugeot 508 PSE. PSE tarkoittaa Peugeot Sport Engineered ja juontaa juurensa Peugeotin temppuihin rallimaailmassa. Auto näyttää pikaisesti katsottuna nätiltä perhefarkulta. Lähempi tarkastelu paljastaa pieniä siivekkeitä pitkin autoa, isot vanteet ja keltaiset kryptoniitiksi kutsutut jarrusatulat. Konepellin alla on 1.6 bensakone. Sitä avustaa 2 taka-akselilla olevaa sähkömoottoria ja näin yhteisteoksi saadaan 360 hevosvoimaa ja 520 newtonia vääntöä. 0–100 auto kiihtyy 5,2 sekunnissa ja jatkaa aina 250 kilometriin tunnissa asti, johon se on rajoitettu sähköisesti. Takalukku aukeaa tuolta kameran vierestä napista sähköisesti. Ja tilaa löytyy ihan kivasti. On toi peitekansilevy. Sitä saa moneen asentoon. Sen saa tommoseen korkeampaan asentoon. Sitten saa tavallaan tällaisen normaalia asentoon ja sit saa tietenkin kokonaan pois. Täältä löytyy myöskin todennäköisesti suppari. Sitten on koukku ja tosta saa käännettyä penkin. Suksiluukku. Pohjassa on tämmöisiä railoja, jotka niihin voi sitten saada koukkuja, jos täytyy sitoa. Pussissa on Type 2 latausjohto. Pohjan alta löytyy vielä pikkasen säilytystilaa. Ja täällä on sitten taas laitettu tuo sukolaturi. Tää on melkoinen mötikkä. Nämä kaikki siivekkeet, mitä tässä autossa on, niin ne on kyllä melkoisen mielenkiintoisia. Ja sitten tuossa on myöskin toi diffuusori. Ja sitten noin pakoputken pätkin on ihan kunnon kokoiset, vaikkei ne juurikaan mörise. 20 tuuman vanteet ovat komeat ja renkaat liimautuvat tiehen, mutta hiljaiset ne eivät ole. Päivävaloissa Peugeot paljastaa vain torahampaansa, eli siis pystysuorat ledit. Ajovaloilla saadaan sitten silmätkin kiilumaan. Ovia avattaessa auto tarjoaa valoshown takana. Äänet tällä leijon alla vastaa enemmän kesyä kotikissaa. Auto on plug-in hybridi. Latauspistoke on kuskin puolella ja toiselta puolelta tankataan. Tässä autossa on todella mukavat penkit. Nämä on tämmöiset pehmeät, eli paljon enemmän tuolimaiset kuin monessa muussa autossa. Eli tää on semmonen pehmeä. Ja sitten tässä on hyvät säädöt. En mä tiedä, välillä voi tuntua, että on jopa vähän liikaakin säätöjä, että siinä on niinku liikaa vaihtoehtoja. Niin siinä menee tosi kauan ennen kuin sä löydät sitten semmoisen sopivan. Mutta se sopiva todennäköisesti löytyy, koska niitä säätöjä on. Ja se, mikä positiivista varsinkin tässä, niin tässä on tämä penkissä, niin voi jatkaa reisitukea tonne niinku eteen ja taaksepäin. Eli kun on pitkät jalat, niin sitä saa tonne pidemmälle. Et se tukee tonne melkein polvitaipeeseen asti sitten. No sivuttaistukea, tässä on tää ottaa tosi tiukasti, varsinkin tän selkäalueen, niin tää ottaa tiukasti otteeseen, että siinä ei sitten heilu liian paljon. No tää sitten taas takapuoli, niin se painuu tonne syvemmälle, eli se pysyy sitten sen takia siellä. On siinäkin sivuttaistukea kuitenkin sitten ihan riittävästi. Ratti näissä Peugeoteissa on aina tällainen pienikokoinen verrattuna muihin merkkeihin. Mutta sitä on helppo pyörittää sitten sen takia. Vaihteita voi käskyttää myöskin noista läpistä. Mun mielestä tässä toi automaatti
toimii kyllä sen verran hyvin, että mun ei tarvinnut noihin läppiin koskea. Tuosta vaihteen tai suunnan valitsijasta, niin tästä tulee jostain syystä Bemarit mieleen. Se on vähän samantyyppinen kahva, mutta siitä saa hyvin kiinni ja se on tommonen intuitiivinen, että ei tarvii katsella, että tietää, että mihin laitetaan. Start-stop-nappia, mistä käynnistetään ja sammutetaan auto, niin sitä pitää painaa vähän reippaammin kuin monessa muissa autoissa. Drive Modesta saa noita ajomoodeja vaihdettua. Siellä on 4-vedosta ihan täyssähköön ja sportti siinä välissä. Auto kun sammuttaa, niin se menee aina tuohon perustilaan, eli mun mielestä se meni hybridille aina sitten jokaisen käynnistyksen yhteydessä. Urheiluautosta ei välttämättä uskoisi, mutta mä tykkäsin tuosta mukavuustilasta paljon enemmän. Se on semmoinen niin tasasta ajoa ja se ei sitten nyi niin paljon. Tosin sitten kun päästiin asfaltoidulle mutkatielle, niin toki piti laittaa sportti päälle ja kokeilla vähän, että miten se menee. Ja silloin ohjaus tai herkistyy. Eli se on tommonen tosi nopea ohjaus sitten ja samoin kaasupuoliin vastaa sitten käskyihin niin paljon hätäisemmin. Kaupunkiajossa tuo sportti, niin siitä tulee liian nykivää, että se käyttää pienempiä vaihteita ja tosiaan kun se on niin hätäinen sit siinä, niin se ei ole kauhean mukavaa ajaa. Eli se mukavuus tai hybrid tai jos akussa on virtaa, niin se electric eli pelkällä sähköllä, niin ne menee sitten taajama-ajossa. No, tässä autossa on 360 hevosvoimaa, kun lasketaan se 200 hevon 1.6 bensaturbo ja sitten se sähkömoottori tai sähkömoottorit, niin lasketaan niiden tehot yhteen, niin 360 saadaan ja sillä tämä auto kyllä liikkuu. Näin voi sanoa, että kiihtyvyyshän 0–100 on pikkasen yli 5 sekuntia, eli kyllä silloin ihan urheiluauto lukemissa ollaan. Mittaristo on selkeä ja sitten siinä oli niitä mukauttamisvaihtoehtoja kanssa, että saat näkymään sitten just ne asiat, mitä sä oikeasti haluat ja tarvit. Kaiuttimia täällä on vähän joka puolella, eli ääntä saa kyllä tuolta musiikkisysteemistä tulemaan, jos haluaa. Yleensä näissä testiautoissa yritän myöskin seurata vähän sivusilmällä muiden ihmisten niin reaktioita näihin testiautoihin. Ja täytyy sanoa, että aika vähän tää Peugeotti, ainakin tälleen valkoisella värityksellä, niin kääntää ihmisten päitä. Eli se voi tulla vähän yllätyksenäkin sitten toisaalta, että tää lähtee valoista kuin raketti menemään. Toisaalta sitten tää ei ehkä ole niin provosoiva kuin jotkut muut autot vois olla. Takapenkilläkin mahtuu aikuinenkin olemaan ihan hyvin. Toi on nyt edelleen mun asetuksilla. Ja tämä edessä oleva penkki, niin se on koverrettu tuolta sen verran, että polvet menee oikein hyvin. Siinä on tilaakin vielä. Mukitelineet löytyy, ne on aika matalat tossa, mutta kyllähän siinä varmaan sitten mukit pysyy. Siinä on myöskin paikka sitten kolmannelle. No tässä on itse asiassa aika mahtuu tähänkin näin, mutta tässä korokkeen päällä on vähän suoraan sanoen epämiellyttävä kyllä istua. En kyllä itse ainakaan viittis kauhean pitkästi olla. Täällä on kyllä kojetauluun panostettu tosi paljon. Täällä on muotoja kyllä. Tosi paljon tehdään pelkistettyjä kojetauluja, mutta tää on kaukana siitä. Konepelin avausluukku löytyy täältä vähän piilosta, eli ensin pitää avata ovi. Niin luukku löytyy täältä tavallaan oven välistä.